Kuulta tavata morsian. Onko morsian paikalla? Siinä on morsian. Hyvä, tuu tänne näin. Tänne päin vaan. Tulet puhdistamaan tämän kodin pahoista hengistä ja riivaajista. Samoin ajetaan menneisyyden aaveet pois morsiamen sydämestä. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto. Ilma, kotini ja sydämesi on puhdistettu. Juo nyt tämä lemmenjuoma, jonka olemme sinulle viimeinen valmistaneet. Lemmenjuoma. Hyvä hengenkartoitteet. Pahoittelemme viinasekannusta tässä vaiheessa. Viina on täällä odottamassa. Lemmenjuoma. Voidaanko me jotenkin pelastaa morsian teiltä? Ei. Ei. Ei laululla, ei viinalla. Kai nyt jollain. Kai tästä voi neuvotella. Ehkä viinalla. Okei, jos morsian saa juoda lemmenjuomansa nyt tässä, kun se kieltämättä äsken hän unohtui tänne alas. Kiitoksia. Että siitä vaan nyt ihan yhdellä hölsyllä alas. Aamiainen. Kiitos. Eli lempeä nostattava juoma. Hyvä, hyvä, noin. Ja nyt lauletaan. Sä kasvoit neito kaunoinen isäsi maajassa, kuin kukka kaunis suuloinen vihreällä nurmella. Kuin kukka kaunis suuloinen vihreällä nurmella. Toimiiko? Kiitos, ihanat henkien karkottajat. Otetaan tää tyttö teille nyt takaisin noin.